Therapies-bändihän vaikutti 86-89 about. Melkein mentiin 90-luvulle asti. Henkilöt, jotka vaikuttivat ja soittivat tässä kyseisessä, ei niinkään tanssiorkesterissa, mutta rock'n'roll-orkesterissa olivat Juha Piiparinen basso, Juha Piiva soitti bassoa ja Podi Peltomaa soitti kannuja eli rumpuja ja myöskin Taisto Huhtala Stade soitti sitten rumpuja ja kitaristina meillä toimi Eddie Teddy nicknameillä varustettu Esa Taipalus, hän soitti kitaraa. Ensimmäinen treenikämppä meillä oli vähän aikaa sitten eläkkeelle jäänyt täältä Tupakkamakasiinilta, erittäin hieno herrasmies, nuoriso-ohjaaja. Oliko se Lefa? Joo, niin hän aikoinaan, kun mentiin varaamaan ensimmäistä treenikämppää meille, niin Lefa kysyi hienosti, minä ja Esa mentiin sitten sinne ja siinä oli sellainen tilanne, että kysyi, että no mikäs teidän bändin nimi on? Ai jaa, pitäisikö meillä olla nimi? Joo, no me ollaan Atlantis. Me oltiin sitten Atlantis, että se oli niin kuin ensimmäinen nimi, kun Lefa. Sinne piti laittaa, että ketkä ottaa vuokrasopimuksen, niin siellä se oli Atlantis-bändi. Ja se oli hieno, se ensimmäinen treenikämppä oli sitten tuossa Kristiinankadulla ja se oli keittiötila, että se oli vapaa. No siellä sitten Eddie Teddyn kanssa ruvettiin jamittaan Cliff Richardin kappaletta Move It ja se alkoi kuulostaa aika hienolta ja olo oli niinku Töttöströmillä ja siitä sitten saatiin sitten rumpuihin mukaan Podi Peltomaa ja se Atlantis oikeastaan jäi sitten pois. Podi keksi sen bändin nimen Rock Therapy. Tällä nimimerkillä toimittiin sitten jonkun aikaa ja sitten tehtiin tämä legendaarinen nimenmuutos, eli silloin siitä bändistä tehtiinkin Therapies ja heittomerkki S. Myöhemmässä vaiheessa huomattiin, että siinähän on kirjoitusvirhe, mutta sehän olikin hyvin omaperäistä. Keikkarintamalla sitten ruvettiin vaikuttaa oikeastaan niin kuin Pietarsaaren American Car Clubi ja sitten prätkäjengit, niin ne rupes sitten tykkäämään, koska me soitettiin 50-luvun rock'n'rollia ja sitten rhythm and bluesia. Ja vaikutteita haettiin sitten ihan Amerikan maalta asti 50-luvun rockareista. Rhythm and blues-vaikutteisia bändejä muun muassa totta kai Dr. Feelgood, Kim Wilson, joka keksi sen takapotkun. Ja sitten Fabulous Thunderbirds nähtiin Nivalan Kuiskulassa ja silloin minä kosketin laulaja Kim Wilsonia tällä kädellä ja en ole pessyt sitä kättä siitä asti. Mennään vähän sivuun, niin Thomas Lundberg, legendaarinen miksaaja, myöskin kiersi muistaakseni Dr. Feelgoodin ja Fabulous Thunderbirds Euroopan keikkoja miksaajana. Ja se oli myöskin meidän miksaaja. Eli meillä oli Therapiesilla know-how talossa, eli johtuu siitä, että aina kun Thomas Lundberg, joka oli meidän vakiomiksaaja, kun me lähdimme keikalle, me tiesimme, että kaikki on kunnossa, koska Tumppi on mukana. Eli se oli luottokaveri, koska hän oli ammattilainen. Kristiinankadun treenikäppähän oli mielenkiintoinen, koska silloinhan se oli Purkuuhan alla, muistaakseni Skatassa. Se on aina ollut, joo. Siihen aikaan se oli ehdottomasti. Kyllä. Ja sitten se oli hieno juttu kaupungilta, että me saatiin sitten se satamakonttori, mistä tuli sitten se päämaja. Mutta Kristiinankadullahan treenasi Ragnar Haare. Taisteksit lähti Helsinkiin. Se on iso kaupunki. Ja sitten VDM ja myöskin Villi Venetsia treenasi siinä treenikämpässä silloin, ainakin noin mä muistan. Ja me saatiin sitten sieltä keittiötilasta, niin me saatiin se Taistiksin treenikämppä siitä VDM vastapäätä. Ja siellä me ruvettiin sitten tekemään omia biisejä ja sittenhän meidän ohjelmisto aika pitkälle koostui sitten omista kappaleista ja omat sanotukset, sävellykset, sovitukset tehtiin niitä. Ensimmäinen single I Wonder lähti
vetää hyvin, eli me pystyttiin myös siinä vaikuttaa ja tekemään myöskin muualla keikkoja kuin Pietarsaaren alueella. Eli käytiin Alanbileissä ja siellä oli erittäin tärkeä pointti se, että Goofin Recordsin Pete Hakonen, joka on tälläkin hetkellä toimii ja on viriili järjestää keikkoja, niin häneen oli niin kuin kontakteja Helsingin päähän ja me päästiin sitä kautta Natsalle ja Lepakossa vedettiin Joe Clay-bileissä. Siellähän mä hyppäsin sen legendaarisen voltin, kun nimeltä mainitsematon rumpali pistikin jaffapulloon koskenkorvaa ja se oli vain blandattu sillä jaffalla ja meidän bändissä ei koskaan käytetty alkoholia. Ei koskaan, mutta siinä olikin alkoholia. No niin. Ja rumpali sai siitä reklamaatiota. Single I Wonder tehtiin Track-studiossa. Pekka Viita-aho ja Tuomas Haldin oli miksaaja ja tuottaja siinä. Saatiin erittäin hyvät soundit. Siihen aikaanhan ne menivät sille paksulle kelanauhalle, kun tämä nykyään teknologia, niin sehän poistaa ja sterilisoi siitä sen niin hienoksi sen soundin, eli siitä puuttuu kaikki nyanssit ja näin poispäin. Ja se meni hyvin ja me saatiin siihen pieni tukiraha myös Don Corleone. Kiitoksia vaan Jöran Lilkolle. Tähän on tultu, voi veljet. On silti hyvä, et näe minua nyt. Ja se oli kova juttu, koska me soitettiin paljon American Clubin bileissä yhdessä Ventus Blues Bandin kanssa. Muun muassa legendaarisessa kellariravintolassa, missä kävi myös itse Dr. Feelgood keikalla. Heillä olikin iso raidi siihen aikaan. Mitä siellä backstagella tapahtui, sinne minä en päässyt. Se myi Helsingissä hyvin yllättävän paljon, sinne lähetettiin monta lastia. Ja oikeastaan tämän Therapies-bändin, tämä on nyt sitten huumoriosastoa, tämä on joke, mennään mainoskatkoon. Tämä on niinku sellainen juttu, että se oli kova juttu siihen aikaan, mä mainitsen se Track Studio nyt tähän vielä, kun mä muistan. Eli siihen aikaan asenne oli se, että se rockijuttu oli ja on vieläkin niin mielenkiintoista, että jos pääsi haistelemaan studioon oikeiden muusikoiden ja soittajien hikeä, niin se oli very rock. Mutta se Traxi lopetti kaiketi sitten siinä, plus sitten vielä Taistiksi treenasi Track-studiossa muistaakseni, kyllä. Ja Taistiksithan voitti Rock-kuninkuuden Suomessa. Kyllä. No, olitteko tekin oli mukana jossakin kilpailussa? Joo, me oltiin niissä kilpailussa kanssa mukana. Tässä yläkerrassa, missä tämä dokumentti nyt kuvataan, kiitos muuten kutsusta, niin siellä me vedettiin hyvä keikka VDM:n kanssa. VDM pääsi Province Rockiin. Me jäätiin lauteille laulamaan, koska meidän edustama genre ei välttämättä kaaduttu soittotaidollisesti, ei mennä siihen, koska mehän korvattiin soittotaito energiaa sisältävällä esiintymisellä. Me saatiin paljon keikkoja ja keikkoja tuli ja se oli ihan jatkuvaa niin kuin, mainosten jakamista. Tästähän on legendaarinen tarina, kun mentiin Editerin kanssa The Poppers-bändi, legendaarinen bändi. Sverige, heija Sverige. No, sieltähän tuli paljon teidän vaikutteita kanssa. Joo, Ruotsista. Kyllä. Suomenruotsalaiset ja suomenkieliset, niin meillä ei koskaan ollut mitään ristiriitoja kenenkään kanssa. Me oltiin niin kuin yhtä suurta perhettä. Tämä mä haluan painottaa. Ja siinä on sellainen juttu vielä, että siinä oli niinku tekemisen meininki, että kaikki, niinku, jos pystyi jeesaa toista ja auttaa toista ja yhteiset keikat ja roudaukset ja kaikki, niin kaikki oli niinku mukana siinä jutussa, mikä tavallaan niinku loi sitten sitä yhteisöllisyyttä. Joo, se on oikeastaan ainut kerta, kun mä oon kokenut sitä. Mä muistan hyvin tuon ajan kanssa. Ei ainakaan missään jengissä voi elämässä selvitä hengissä. Kun me ollaan Jakobstadista, Jeppis Poikkarra, heija Sverige, niin me saatiin myös ulkomailta vaikutteita. Me nähtiin ruotsalaisia kovia bändejä, että meillä oli niinku, hiukan, voisiko sanoa, laajempi perspektiivi. Dreadlinen rumpali Kallu tuli Satamakonttoriin aina Stokiksesta, se on Yngve Malmsteinin skulauskaveri, ja ne treenasi
2-3 päivää putkeen ne lähti kiertueelle. Ne oli tosi niin kuin hieno homma. Kyllä. Joo, ne oli meidän treenikämppä vastapäätä, niin me kuultiin koko ajan. Ja sitten siihen aikaan myöskin me käytiin paljon katsoa niin kuin toisten niin kuin treenejä. Eli sai mennä treenikämpälle katsoa ja kuuntelemaan ja ihmettelemään, että miten se maailma makaa. Joo, se mä oon istunut kans paljon. Mä en ole muusikko, mutta mä oon istunut paljon myös eri treeneissä. Mä oon käynyt kuuntelemassa ja kyllä. Korvat niinku... Joo, mutta se on just se niinku vaikutteet. Esimerkiksi mitä Forspyyssä käytiin tansseissa aina ennen tätä rockihommaa, niin Attack oli kova. Muistaakseni se rumpali, silloin oli muistaakseni se oli kalju keskeltä. Ja sitten oli mitä? Gyllene Tider, joo. Maybe this time we all need understanding. Our heart are made of gold. He's a rebel and I'm free. And so he's to scream, scream, scream. Rockpoolissahan oli hyvä paikallis tämä Rockpool oli helskatin hieno paikka. Ruotsissa tuli bändi ja me oltiin myöskin siellä lämpärinä, niin siinä muuten hajosi yksi pöytä. Okay. No joo, mennään sitten. Hei, kerro vielä sitä, eikö se Jeppis Musa esimerkiksi, ne järjesti paljon näitä keikkoja niin kuin joka paikassa, eri paikoissa. Kyllä, eli Jeppis Musa toimi aktiivisesti. Edesmennyt Rip, Tom Jylhä toimi siinä paljon. Lilli oli kuvaajana, otti hyviä keikkakuvia. Lilli oli sellainen professuaali, näin. Ja no se oli ammattimies, kyllä, se oli nainen. Nainen, kyllä. Ja sitten tietenkin oli sitten Hannu ja Tarkku oli Völjyssä ja sitten oli paljon muutakin porukkaa. No missä me soitettiin? No Eppa, legendaarinen Eppa. Joo, siellä kävi myöskin Irvin Goodman kävi myöskin keikalla. Ja Hani Piente T-Bones kävi myöskin keikalla. Joo. Ja sitten tietenkin kellari oli takuuvarma. Isossa Kyrössä oli yhdessä saaressa sellainen tanssipaikka, mihin mentiin lossilla. Ja se oli ihan hieno juttu ja oli hieno kaunis kesäaamupäivä kun lähdettiin. Siitä tulikin pitkä reissu. Cellin PA-laitteisto oli käytössä, Tuomas Lundberg oli mukana, Taisto Huhtalaa, Jussi Piipari, Edi Tedi. Ja sitten kuis ollakaan me saatiin oikein meidän keikkajulista keikkapussiin. Ja miten sattukaan hienosti. Olo oli niin kuin Elvis Presleyllä nuorena, että nyt me ollaan tosi rock. Ja kuis ollakaan sitten tuli sellainen hyvä olo, tai siis sellainen, että no niin, nyt tää alkaa toimia tää homma. Että tässä ei ole muuta vaan kuin tie ylöspäin. Ja Jepuan kohdalla sitten tää pussi hajosi, se leikkasi se moottori kiinni ja meillä on sitä kannettavaa tavaraa sellainen 5000 kiloa tai jotain. Ja me oltiin aika lirissä siellä. Ja kuuleman mukaan Edi Tedi tuli tänne keikalle 59 Cadillacille ja hänellä oli mainittu, että sä et koskaan pääse tuolla perillä, kun me ollaan hajonneen keikkadösän kanssa sit siellä Jepuan kohdalla niiden tavaroiden kanssa, niin me saatiin sitten vuokrattua Oravaisesta lihankuljetusautoa. Ja sitten siellä päivällä sitten purettiin ne tavarat sinne lihankuljetusautoon, eikä siellä ollut sitten henkilötiloja, että mehän mentiin se koko matka sitten siellä takaluukussa ja sinne tuli pakokaasu sisään. Ja kuis ollakaan, no sitten tietenkin lossille purettiin ensin se PA-laitteisto, sitten kamat järjestettiin sinne PA-laitteisto, esiintyminen 1,5 tuntia. Se oli pitkä reissu.
Ja sitten hei, mä halusin myöskin mainita tämän videokuvaussession. Paikallinen ATV oli eräänlainen niin kuin edelläkävijä, koska siihen aikaan ei ollut mitään kännyköitä eikä hedelmäpelejä. Oli lankaliittymä 967 ja ATV-tiloissa sitten oltiin heti alusta asti siinä mukana. Tietenkin siellä oli Halosen Jarmot ja Kivikankaanlaiset ja kaikki muukin. Eli siellä oli Simo Vasanojat, Teikäläinen. Joo. Olin tossa. Mä olin siinä 86, niin mä tulin Ruotsista, niin mä aloitin silloin se äänistudio sieltä. Midi Kitchen oli semmoinen paikka. Kyllä. Ja sitten Anders Engström oli kans tullut koulusta, niin me ruvettiin tekemään sitten noita musavideoita kanssa. No niitä tehtiin sitten. Joo, ja sitten tää Runaway Trainin kappaleen video, me tehtiin muistaakseni 2 videota siellä, We Play Tonight ja sitten tää Runaway Train. Niin mietittiin sitten tätä videotekoa, niin heräsi sellainen oivallus, että käydään siitä paikallis-TP:ltä ostamassa 30 litraa bensaa ja pistetään pöntöt palamaan, niin saadaan siitä hieno efektiä. Kuin sattukaa, oli yläkeräukko vielä meidän puolella, niin me saatiin myöskin sitten vesisade, niin se näytti se kuva ihan loistavalta. Se oli todella hieno spektaakkeli ja siinä sitten soitettiin playbackia sitten tehtiin siinä ja kuis ollakaan sellainen musta varjo laskeutui bändin ylle. Paikallinen poliisi, kun tämä palomestari tuli katsomaan, kun oli sellaista mustaa savua tullut kaupungin ylle, että mitä täällä oikein tapahtuu, että onko täällä joku tulessa, joku talo, niin saapui sitten palomestari paikalle ja kysyi, että mitäs pojat täällä tekee. Niin meikäläinen sanoi, että mehän tehdään video. Niin sanoi, että ootteko sattunut muuten katsoa tuohon pää yläpuolelle, että mitä siellä on? Ei ole katsottu. Katos tonne. Oho, siellähän on voimalinja. Kun kosketin Kim Wilsonia tällä kädellä, ja huuliharppuhan oli sitten sellainen mielenkiintoinen instrumentti, että kun se oli helppo pienessä tilassa ja sitä pystyy sitten periaatteessa vinguttaa missä tahansa. Älkää soittako työpaikalla. Niin jo armeija-aikoina niin mähän sain myöskin poistumiskieltoa siitä, koska mä vingutin huuliharppua koko ajan. No se oikeastaan se juttu meni sillä viisiin, kun piti keksiä itselle joku ammatti, niin joka olisi rendikäs, tää vitsi. Niin taisin jollekin mainostaa alun perin, että olen huuliharpunsoito-opettaja. No sitten mä rupesin miettimään, että minkälainen se huuliharpunsoito-opettaja on. Eli siihen aikaan mulla oli Helsingissä mulla oli suurin piirtein joku 100, no ei sillä määrällä väliä, mulla oli jatkuvasti mainonta, että mulla kävi yksityisopetuksessa huuliharpun joka halusi oppia soittaa. Eli mullahan oli reilu diili sellainen, että ei se tietenkään maksa mitään, jos ei se opi soittaa, mutta tietenkinhän se testattiin ensin se biitti, että onko sulla biitti, onko rytmitaju, jos sulla on rytmitaju. Ja koko homma ideahan oli just tää, niin kun tässähän nyt on tällainen eli peruskontti. Ja ideanahan oli se, että kun huuliharpun orastava suuri taiteilija mahdollisesti, niin moni oppilas sanoi oikeastaan
näin, että hei, mähän soitan ensimmäisen tunnin jälkeen, hei, mähän soitan paremmin kuin sinä. Niin se oli se pointti, eli silloin se on niinku kytketty se innostus sinne. Ja mulla oli harppuorkestra Helsingissä, joo, mä annoin huuliharppusoiton oppitunteja ja mulla oli soittoklubi ja huuliharppukirjaa painettiin, siitä on kaiken kaikkiaan nyt painettu jo 10 000 kappaletta. Eli 95 vuodesta asti, mutta painomäärät on koko ajan pienentynyt. Ja se on ollut hyvä juttu kaiken kaikkiaan. Onko se nyt suomen kielellä tämä? Tämä on suomen kielellä tällä hetkellä, joo, kyllä. Että tässä on muita suunnitelmia. Mutta huuliharpusta vielä sen verran, että se on aika vekkuli kaveri. Siellähän introssa tai siellä kirja Huuliharppu-harppuklinikin takakannessahan lukee, että koskaan jää pulaan. Voit aina pysähtyä matkoillasi soittamaan huuliharppua ja voit soittaa kadulla. Ja jos lompakot, puhelimet, vaimo jättää tai näin poispäin, suku hylkää, niin voit tehdä kadulla rahaa, kun soitat huuliharppua. Mutta rautatieasemalla ei ainakaan Helsingissä enää saa soittaa. Se on kiellettyä. No se loppupäässä, no se oikeastaan niin, se loppui aika yllättäen niin kuin seinään. Eli mä katsoin itse, että mä jatkan matkaa ja mä lähdin niin kuin matkalaukun kanssa sitten eteenpäin. Ja mähän on nyt tavallaan sitaateista vähän karrikoin, että mä oon niin kuin samalla matkalla vieläkin. Täytätte mun lasini, niin tahdon kertoa surullisen tarinan, jolle ei oo vertoa. Se on laulu merirosvosta, Roope nimeltään. Hän sydämiä särkimissä joutui kiertämään. Hän kaunis oli kasvoiltaan ja nuori iältään. Ja opetuksen saanut oli omalta isältään. Vaan tyttö, jota lempi, hän oli petturi. Ja siksi tuli Roopesta nyt